No niin. Hyvää päivää, hyvää iltaa. Kaikki G-loggaajat ja muutkin siellä. Mä kelailin, että mä tänään testaan, koska jotenkin musta tuntuu, että tää on aika outo homma. Mä en olisi muuten ehkä lähtenyt testaamaan näitä tuotteita. Mut jos tsekataan toi, se on Ingmannin maito. Ja jos tsekataan tää, mikä tähän viereen asensi juuri, niin se on Arlan kevyt maito. Ja Arlahan on niinku Ruotsissa semmonen hieno väri ja kaunis tämmönen lehmä visualisointi. Mutta niinku Arlahan pitäisi olla kumminkin se ruotsalainen. Jotenkin musta on aika hassua. Tässä valossahan tätä nyt ei pysty oikein todistamaan, kun on niin paska kamera sun muuta. Mutta tää lukee valmistaja Hämeenlinnan osuusmeijeri. Ok. Hämylinna. Ihan jees mesta. Mikäs siinä? Mitäs täällä Ingmannin tölkin takana sitten lukee? Valmistaja Arla Ingman Oy. Söderkulla. Suomi, Finland. Okei. Ihan jees. Eli tää on niinku sitten Hämylinna osuusmeijeristä ja tää on Söderkullasta. Jotenkin, no joo, vois ennemminkin olettaa, että tää Ingmannin maito. Tää olisi niinku duunattu tuo Hämylinnassa. No joo, eikä se nyt mitään väliä, mutta hei, nythän, kato täältä, saatana, mähän oon vittu unohtanut ihan kaikki täältä. Mä katsoin vaan valmistaja. Se valmistaja on Hämeenlinna, mutta maidon alkuperämaa Ruotsi. Valmistettu ja pakattu Suomessa. Eli siis, mitä vittua, eli lehmät on siis niinku svenskei, okei. Jos on alkuperämaa. On Ruotsi. Eli tää niinku pastoroiminen ja tämmönen, kaikki muu tapahtuu vissiin Suomessa. Mut niinku joo, okei, nyt tää rupee niinku mitäköhän. Eli tää Arla on siis ruottalaista. Vitu jepa. Eli taisin lehmät on ruotsalaisia. Mut siis se on niinku täällä niinku, mitäköhän tää lukee täällä. Pastoroitu kevyt maito, D-vitamiini ja bla bla. Valmistaja Arla Ingman. Siis ku tää on Arla, mut siis tää on sit on tääkin Arla Ingman, mut tää on niinku sitten niinku tää on vissiin sit ihan suomalaisesta lehmästä. Okei, nyt tää niinku selvis. Mutta tokihan sitä pitää testata. Eli jos tää nyt on näin, eli mitä mä oletan, että tavallaan Suomessa myös tehty tääkin, mutta niin kuin tää sanonta, niin alkuperämaa Ruotsi. Eli nyt ekana tämmöstä ruotsalaista lehmänmaitoa. Vittu, lehmää en nähnytkään nää maidot, mutta kokeillaan siinä jotain, maistuskaan mitään. Olisiko, en mä tiedä. Rasvaa 1,5 tossa. Ruottalaisessa paljonkohan tässä on. Energia, miksi? Jumalauta. Yksi. No ihan samoin määriä kyllä, että kyllä se varmaan sitten maistetaan tätä NS sitten suomalaista Arlaa. Onko siinä mitään eroa?
kirjoittaa kielon päälle, saatana. Se voi olla, että makuaistit ovat kadonneet jonnekin aikoja sitten, mutta että mä en maista oikeesti niinku näiden kahden. Tähän pitäisi saada valiomaito vielä sitten, tai joku muu Lillin saksalainen nautamaito. Kunnon vittu. Mutta ihan oikeasti näiden kahden, mä en ainakaan maista mitään eroa. Molemmat on niinku just avattu ja tälleen ja ihan kylmässä ollut. Ja mut tossa on tosiaan alkuperämaaste Ruotsi, että siinä on varmaan se, että se roudataan se alkuperäinen maito vaan tänne sitten. Tänne, oliko Söderkullan vai minne liian? Niin, Söderkullan tehtaille, mutta tehdään sitten tavallaan sitten samaa kamaa. En oikein tajua, miksi tämmöistä tehdään. Ihan mielenkiinnosta osti, että onko tässä jotain eroa. Mutta no, ei tätä testiä nyt sen kummempaa. Mä annan niinku molemmille ihan. Jotenkin siinä tulee, no en mä, puoli pistettä ehkä tolle ruotsalaisulle enemmän, koska siinä kumminkin se on jotenkin niin eksoottista, että se alkuperäinen lehmä, mistä se on lähtenyt, on ruotsalainen, kun mä oon aina tottunut tähän suomalaiseen. Siitä mä annan puoli pistettä, eli Ingmanin maidollinen 4/5 ja sitten tälle alkuperämaa lähtöiselle svedu utarekkaalle sinne sitten se 4.5. Joku semmonen fiilis siinä on enemmän. Mutta tosiaan näihin valkoisiin tunnelmiin, näihin kuviin.